Suomessa on nyt vaikeat ajat. Otamme koko ajan lisää velkaa, talous ei toimi, rahat eivät riitä, kilpailukyky on mennyt ja maassa on satoja tuhansia työttömiä. Olemme vaikeiden ja raskaiden päätösten edessä. Meidän pitää sopeuttaa talouttamme, mahdollisesti tehdä leikkauksia tulevalla eduskuntakaudella. Tarvitaan kokemusta ja osaamista eduskuntaan tekemään näitä kauaskantoisia ja vaikeita päätöksiä. Ratkaisut on tehtävä sillä tavoin, että maamme kilpailukyky elpyy ja ettei heikompia sorreta ja että kaikista pidetään huoli. Nämä ovat vaativia ja vaikeita päätöksiä. Niiden tekemiseen tarvitaan ammattilaisia, politiikan ammattilaisia, kokemusta ja osaamista. Nyt ei ole aikaa enää harjoitella. Tarvitaan ratkaisuja.